Päivää. Moi, Mikäs sun nimi on? mun nimi on Okko Karvonen. Ja sä oot ehdolla Ruudin ydinryhmään. Joo, siellä ollaan ehdolla. Se on mahtavaa. Mikäs sun ehdokas numero on? 2. Siis sä oot tullut, meneekö ne siinä järjestyksessä, mihin niinku ilmoittautuu? Mä en oo ihan varma, musta tuntuu, että ne ehkä arvottiin. Okei. Joo. Toi oli vähän hölmö kysymys. No ei se mitään. Mitä? Mikäs sai sut lähteä mukaan tähän kilpailuun? No ennen kaikkea se, että mä haluan valtavasti vaikuttaa kaikenlaisiin asioihin ja mä oon myös tosi kiinnostunut kaikenlaisista yhteiskunnallisista kysymyksistä, aina niin kuin pakkoruotsista Kiina-ilmiöön. Silleen. Onks tää sun ensimmäinen kerta ehdolla? Ei oo, itse asiassa toinen. Mä olin viimekin vuonna, mutta silloin jäi 4 ääntä vaille toisin päässyt tonne ydinryhmään. Se on harmillista. Mitkä sun odotukset on tänään? Tuleeko, tai siis tällä kaudella, eihän nyt se tänään julkista, mutta silloin 8.11. Mitä sä odottelet silloin? No totta kai mahdollisimman hyvä äänimäärä ja korkeita äänestysprosenttia koko Helsingin alueella ja läpipääsy olisi totta kai tosi kiva. Mitä sä oot mieltä tästä Ruudin nettiäänestyksestä? Onko se hyvä vaihtoehto? Nettiäänestys on oikein hyvä vaihtoehto, koska silloin kaikilla on suuremmat mahdollisuudet niin kuin ehtiä äänestää. Ja sitten kun ei tarvi, niin kuin viime vuonna piti tulla sinne paikan päälle Ruuti-Expo äänestämään, mutta nyt sitten tänä vuonna niin kuin voi äänestää ihan kotona, ettei tarvitse tulla sinne. Jos ei vaikka sen tietyn päivän aikana pääse, niin voi silti antaa äänensä. Entäs tää kaupungin talo? Onko tää hyvällä sijainnilla? Onko tää hyvä paikka Ruuti-Expoille? Kyllähän tää on oikein tilava ja sille täällä on paljon niin kuin mahtuu kaikkea ohjelmaa olemaan, niin kyllä tää vaikuttaa ihan hyvältä paikalta. Saaks tästä niinku tilasta niinku jotain vaikutteita, että nämä suuret päättäjät olisi kuuntelemassa näitä Ruudin ydinryhmäläisiä, kun me ollaan tänne nämä Ruuti-Expot saatu? No vaikea sanoa. Ehkä ne saa. Eli sä odotat sitä, että päättäjät nyt kuuntelisi teitä tällä kaudella paljon enemmän kuin viime kaudella? Mä en tiedä paljon ne kuunteli viime kaudella, mutta totta kai mä odotan, että ne kuuntelee meitä, koska sitä varten tähän Ruuti-ryhmähän on perustettu. No se on hyvä. Mikä sun yleinen fiilis on? Sellainen odottava ja aika kiva itse asiassa. Täällä on tosi kiva olla ja tää on tosi viihtyisä paikka ja tapaa paljon uusia ihmisiä, tutustuu uusiin ihmisiin ja paljon kivaa toimintaa koko päivä. Et hyvin positiivisella tässä ollaan. Se on mahtavaa. Kiitos haastattelusta ja hyvät päivänjatkot ja onnea vaaleihin. Kiitos, hei!